Jockey Race 22. Minuutti starttiin. En minuut. Sekuntia, 45 sekuntia. Kolmekymmentä, Rettio. Viisitoista, Fenton. Sitten on tullut se hetki lauantai-iltapäivässä, että ratkaistaan, kuka vie 70 000 euroa kunniapalkinnot, loimet ja kaikki. Seinäjoki Race 22 vuoroa. Auto on liikkeellä, mukaan lähtevät numero 1 D'Angelo, 2 Super Shishel, Martin de Bosch numero 3, 4 Willow Bride, 5 Esprit Sisu, 6 Selmer IH, 7 Mass Capacity, 8 American Hero, 9 Dear Friend ja 10 Cali Smart, runsaat 100 metriä matkaa lähtölinjaan. Lähtö hyväksytään ja aivan omaa tahtia liikkeelle 4 Willow Bride, sen ulkopuolella 5 Esprit Sisu, lähinnä 8 American Hero, joka sukeltaa ulkoa johtavan kantaan, laukka numero 3 Martin de Bosch. Ja sitten vaihtuu keulapaikka, kun 5 Esprit Sisu, Daniel Viersteen hakee keulapaikan, Willow Bride johtavan takana, 8 American Hero jonossa kolmantena, ulkokautta 6 Selmer IH, toisen ranveto juhdaksi, sen takana tulee 10 Cali Smart, neljäs sisällä on numero 1 D'Angelo, toista rataa pitkin kolmantena, 2 Super Shishel, avauspuolikas mennään aikaan 11.0. Toisella hännillä tulee 9 Dear Friend ja joukon hännille tippui 7 Mass Capacity ja laukkansa myötä Martin de Bosch on liian kaukana kärjestä menestystä ajatellen. Seinäjoki Race 22 on takakaarteessa runsaat 1300 metriä matkaa maaliin. Daniel Viersteen ja Esprit Sisu kärjessä, sen takana on 4 Willow Bride ja tämän ulkopuolella numero 6 Selmer IH. Toinen ulkona 10 Cali Smart, kolmas sisällä on 8 American Hero, sen ulkopuolella on 2 Super Shishellä, 1000 metriä tulee täyteen Esprit Sisun johtaessa ja tonnin aika 12.8. Tolkommaa ottaa, tyysen meter, nyt on kierros jäljellä, kolmas ulkona 2 Super Shishel, neljäs ulkona 9 Dear Friend, viime vuoden sankari, neljäs sisällä on puolestaan 1 D'Angelo, sen takana on 7 Mass Capacity ja 8,5 metriä on matkaa määrän päähän, 5 Esprit Sisu johtaa, rinnalla on 6 Selmer IH ja Samu Sundqvist, johtavan takana 4 Willow Bride ja Santtu Raitala, toinen ulkona 10 Cali Smart, Adrian Colghini, kolmannelle hakeutuu taustalta numero 9 Dear Friend Olli Koivunen. Kolmannen puolikkaan vauhti on lukemissa 12.0. Tasaista reipasta on menty ja Adrian Colghini lähtee kolmannelle radalle. Numerolla 10 Cali Smart ja etenee vauhdilla kärjen kupeelle. Numero 5 Esprit Sisu ja 10 Cali Smart ovat nyt rinnakkain. Willow Bride on johtavan takana ja löytääkö Kiri Väyliä? Siltä näyttää, kun 6 Selmer IH ei pysty voittokamppailuun. Cali Smart prässää. Numero 5 Esprit Sisu vastailee. Willow Bride kolmantena sitten tasaista vääntöä ulkoa yrittää D'Angelo. Loppusuoralle tullaan ja ruotsalaisvoimat kärjessä. Cali Smart siirtyy johtoon. Hyvin vastaa sille Esprit Sisu. Ja Cali Smart laukkaa. Willow Bride tulee voittomatsiin. Esprit Sisu, Willow Bride ja voitto on tulossa Suomeen. Santtu Raitala ja Willow Bride. Yksitoista nolla, viimeinen viissatanen.